Meikä dominoi aina päällä. Merkkaan sakossa. Maski. Nyt Perttu ratkaisti No näin. ei. Brandon Kosunin tuli. Jokereiden ylirama. Ei. Viime kun on tullut Nurmi Kokkosen jäälle. Niin, no se on. Se oli siinä ja siinä. No niin, mutta kun oli tossa Nurmissakin se Nyt! Vittu, taas jäi kamera. Älä. No niin, nyt kun älä. Anna nyt. No. Ei ainakaan mun nyt sinne trikkiä. Nyt siellä lävisi Junnarille. No muija. Näin on se joku Junnari. Nyt on Sivona. Kato. Kaveri vähän käyttänyt. Aku tarrastaa sille päin kiinni. Vaikuttaa kyllä vittumattoman ohi. Sitä pikkasenkin pääsee sivun, se ottaa kiinni käydätä. Ja vetää vähän mailan tuppia Niin tonne tai muuten. Mäkin kun silloin harvoin joskus on päässyt ohi siitä, niin se on tuo Sivona aika taitava kaveri. Kun jos kulmassa pääsee ohi sille, että se tarraa käällä kiinni, että heittää mailan. Jep, kulmassakin tälle näin, sitten käännyin, sitten se joutui mun takapuolelle, niin